6, Jirko Vantaa, pelaaja 50. 2, Niko Jörnfak, 2 minuutin rangaistus, lyy poikittainen maila. Samassa ajassa kun jo 60 minuutin toista väliottelu, 2 minuutin rangaistus poikittaisesta mailasta. Levi Hämäläinen, 2 minuutin rangaistus, syy huitominen ajassa 3.28.
7 next.
Lehti, Toivon Maalin, Maalin tekijä 41, Niklas Vihriälä. Syöttäjät 18, Väinö Österlund ja 55, Jussi Laulajainen. Ajassa 12, 54 ja Maalin ylivoima Maalin. Thank you.
tää värikoodaus on näissä kypärissä.
maalintekijä 23, Henri Närvänen. Syöttäjät 21, Eeli Salonen ja 55, Jussi Laulajainen. Ajassa 31.30.
2 minuuttia sujuu korkean mailla ajassa 36.12. Tuomari mokas oikein kunnolla. Jäi kattelemaan. Jäi.
Joukkue täytyy lopuksi.
Kiekko antaa ensimmäinen maali. Maalitekijä 16, Lauri Savela, syöttäjä 8, Markku Kitunen, ajassa 45-42. Thank you.
Thank you.
paljon. Legi kiittää ja toivottelee kiekkomatkaa porukalle oikein mukavaa kotimatkaa.